Todi, ja se on Hip Hei. Taas jälleen kerran ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja ei, elikää peljätkö, en minä rupea itteni kuvaamaan joka videossa, että koetetaan pitää se ihan vaan pelkkänä kalastuksena. Että kerkee sitä hypistä siinä heitellessäkin sitten. Tultiin tänne sivumestään taas katsomaan, niin onko täällä mitään? Ja sehän kirre katkas siiman. Tai no ei se kirre katkas, katkes kuitenkin. Videosta vaan huomasin sitten. En tiedä onko se video jo tullut, kun katsot tätä videota. Huomasin, että se tippui ihan tuohon rantaan. No niin, ja nyt menee itikkakorva. Niin, rantaa tippui. Silloin ei aurinko paistanut tuohon. En näe nyt sitä. Mut joo, ei mitään. Palaan hetken päästä. Jodi, tuli sitastua taas pari uutta väriä. Kuvat löytyy ainakin niin Facebookin jokijorma-ryhmästä. Mutta. Joo. Missäs kohin se on? Vesi on nyt kyllä laskenut. Että jos tässä on joku käynyt, niin varmasti on sen jo kerännyt talteen. Eikö se ihan tässä ollut? Mutta ei mitään, jos joku sen on löytänyt, niin toivottavasti saat sillä kalaa. Mitenkäs se nyt oikein oli? Meneekö se just tossa, että se on tossa varjon kohdalla? Ei näin. Ei todellakaan näin. Mut joo, äsken unohtui se, että jos näette sen äskeisen näköisen kaiffarin, niin kalassa joella, niin tulkaa ihan rohkeasti vaan kysymään neuvoa, niin vinkkiä anna. Ja siellä ensimmäinen kala havaittu säikähti kyllä minua, mutta kukapa minua ei säikähtäisi. No joo. Ei kyllä nyt näy. Kyllä se on nyt sillä lailla, pojat ja tyttäret, että sen on joku löytänyt. Jos on joku kanavan tilaajista sen löysi tästä äänekkästä, kerro ihmes. Keräsit tavatta ja koita, saatko sillä kalaa. En kyllä nyt näe. Mut joo, koetetaan nyt tosta tätä uutta väriä. Sillä kerran kala näyttäytyy. Tossa se ui. Katota. Nappaako vai eikö? Nyt lähti perään. Tule. Kyllä se huomasi, mutta se jäi matkalle. Mutta nyt se tulee. No. Siinä kävi tökkäsemässä. Onko nää tällä päällä taas tänään? Nähtävästi joo. Noni, mitenkäs täällä? Tuolla ainakin ton ison kiven kupeessa on hauki. Sillä on aina hauki. Valmiina jo suu auki. Eipä tainnut tällä kertaa olla. No niin, siitä otti ensimmäinen kaiffari. Kirre kaiffari. No. Kirreliinihän se.
Tulee sitä ennepäin näytille. Oh. No, kelpas sekin väri. Saku sammakko. Mutta ei siitä sammakosta sitten. Sen. Ei. Kokeillaan vielä tuosta alempata ja sitten mietitään, että vaihdetaanko paikkaa. Minnekä mestolle painelisi vielä yrittämään? Painelisi. Niin, en tiedä. Kertokaa. Niin joo, ettehän te pysty. Ei tämä ole live-lähetys. Sitten laitetaan live-lähetystä, kun saadaan uusi kännykkä ostettua. En tiedä milloin. Voipi olla, että menneeni. Vasta ensi kaudelle. Mutta mikäpä hätää tässä? Kuhan joskus. Tai sitten ei milloinkaan. No. Kivienevainnon. No. Mikäs siellä taas loiski? Luultavasti kala. Joo, niin. Tultiin kahtomaan. Piinukoski. Onko täällä mitään ketään? Missään milloinkaan koskaan ollutkaan. No onhan siellä ainakin ollut. Ei taida olla tänään. Vasta eka heitto, jolla jo sitä mietit, että ei siellä ole. On. Voi veikkoset. Mutta ovatko syönillä? Sepä se, sitäpä se aina on. No niin. Yöllä ollaan jossain kiven kolossa. Ei näin. Sama kivikö siellä on? Pitääkö se heittää siinä? No pitää, voi Veikkonen. Siitä otti joku kaiffari. Ja irti. Onko jarru kireellä mukaan? On se nyt vähänkin. Karkas. Olipa yllätys. Toista kertaa se ei ota. No, koetettais. Täältä päin. Ei ole siinä samassa kivessä koko ajan. No, entäpä tuossa jossain? Ei varmaan, sit se on tuolla. No ei varmaan. No, kokeillaan vielä tästä. Ehkä vielä tuota alhaalta sitten. Sitten riittää tälle irtoa. Päivää, mikäli jää. Paljon liian kelloa, en tiedä. Kello voi olla ihan mitä vaan, kun katsot tätä videota. No niin. Siitä otti. No niin, jarru liian löysällä. Ei näin. Saadaanko siitä savukala? No niin, siitä tuli semmonen kaiffari. En tiedä, minne se kamera osoittaa, kun videossa näkyy, että ei näy kuin käsi, mutta kuitenkin semmonen. Semmonen savukala sieltä, mutta mikäs täällä on? Siellä on
vaappu ilman koukkuja. Pientä kiilotusta ja koukut siihen. Hyvä vaappu. Semmonen reissu. Eikä minusta sen enempää. No, yksi savukala sille otettiin. Lähdetään nyt sitä savustamaan. Kyllä siitä hyvän iltapalan saapi. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Palaillaanpahan taas sitten seuraavan videon merkeissä. Näihin siltakuviin. Se on moro.